No moro! Tämä olisi tämmöinen sähköasennustekniikan oppitunti ja aiheena vikavirtasuojaus. Eli tässä kohtaa sitten tarvitsisi tietää jo, että mikä on kolmivaihejärjestelmä, mikä on johdonsuojakatkaisija, mikä on vaihe ja mikä on nolla ja mikä on maa. Ja totta kai, että mikä on virta ja jännite ja niin poispäin. Ja sitten semmoinen homma, että olisi sitten tehty niitä käyttöönottomittauksia sitten mahdollisesti siellä muutamia jo tässä kohtaa. No, lähdetään liikkeelle siitä, että mikä on vikavirtasuojakytkin. Ja se idea on se, että se mittaa sitä meno- ja paluuvirtaa. Että jos sinne sitten takaisinpäin ei tule kaikki, niin sitten se katkaisee jännitteen sitten siellä. Että on joku vika päällä sitä siellä. Tai joku sitten uhri on saamassa siellä sähköiskua. Näin, eli se virran ero, mikä siellä sitten on. Meno- ja paluuvirta on sitten siellä. Olisi näin. No, sitten semmoinen asia, että tänä päivänä kun tehdään jonnekin joku uusi mesta, joku kämppä, joku mökki, joku koulu, kauppakeskus, joku vaan näin, niin kaikki sitten pistorasiat ja valaistusryhmät, niin tarvitsisi laittaa sitten vikavirtasuojakytkimen taakse, on tämmöinen homma. Eli silloin käyttäjä silloin suojataan vikavirtasuojakytkimellä, on näin. Eli aina kun mennään sitten tuossa ajassa taaksepäin jonnekin tonne 80-luvulle, 90-luvulle, niin ei silloin ollut mitään näitä. Että oli vaan sitten noin sulakkeet että siellä. Ja sitten kun riittävästi mennään taaksepäin, niin ei ollut edes mahdollisuusliittimiä. Että oli silloin ne toi nollaluokan pistorasiat. Mutta se on mennyt aikaa ja näin. No sitten, mikä olikaan semmoinen asia kuin ryhmä tai lähtö, niin se oli näin, että siellä oli joku tämmöinen sulake tossa, että jos sen tosta laittaa päälle, niin sitten siellä on jännitteisiä, joku pistorasiat, jotkut valaisimet ja näin. Ja lähtö on vähän niin kuin sama asia kuin se, että tässäkin näet tässä kuvassa, mikä mulla tässä sitten on näin. Niin tossa sulake pistää sen päälle näin, niin se menee tähän vikavirtasuojakytkimen tohon sekä nolla tästä sisälle. Sitten täältä vaihe ja nolla ulos. Tässä menee pistorasialle näin. Tuossa kohtaa. Sitten tässä, että jos mä tästä saisin vähän zoomattua tästä hieman ehkä isommaksi. Näin. Niin niissä lukee monesti semmoinen homma, että se lukisi tuossa kohtaa just tässä APPn tuotteessa, että siinä on 40 kautta 0,03. Niin se nimellistoimintavirta on 30 ampeeria. Niitä on olemassa muitakin malleja, mutta ne on aika harvinaisia. Tulee kyllä ehkä sitten eri kohteissa käyttöön, mutta taas sama homma. Että jos tehdään jonnekin joku kämppä tai mökki tai joku vaan kerrostaloasunto, niin niiden vikareitten nimellistoimintavirta on 30 milliampeeria. Näin. Eli periaatteessa se katkaisee tässä jännitteen, eli menee tähän asentoon tässä näin. Jos meno- ja paluuvirran ero on enemmän kuin se, toisaalta se ei ole aina tämä sama luku. Sitten semmoinen homma, kun käyttöönottomittaukset, mitä oli. Että jos joku niitä on tässä kohtaista tehnyt, toivottavasti on, niin asennustesteri tässä näin. Okei, tässä on joku Fluke tai joku muu Amprobe. Niin tästä meni näin. Täältä takaa menee ne johdot. Täältä tonne. Ja sitten täältä menee näin. Tohon noin. Ja tähän tulee toi pistetulppa tänne näin. Niin se kertoo meille sen, että millä vikavirralla sitten just tämä nimenomainen toi vikavirtasuojakytkin sitten toimii. Ja se on melkein aina siinä 20 milliampeerin paikkeilla 24 tai 25 tai joku 19. Ehkäpä aika harvoin, kun sitten tuossa niitä mittaa, niin se on lähellä 30. Se on näin. Et en ole koskaan kyllä itse sitten päässyt sitten siinä mittailemaan semmosia jotakin näitä ihan ensimmäisiä markkinoille tulleita vikavirtasuojakytkimiä, kun niissä voi olla sitten tuolla lähemmäs 30 tai joku tosi pieni, vaikka joku 16 tai 17 milliamperia, mikä sitten on näin. Okei.
Mutta se on yleensä tuommoista. Ei se ole aina, mutta melkein aina. Jos puhutaan siis tämmöinen tämän päivän vikari, tuossa kun on tehty jonnekin uusi kohde. No sitten se vikaverosyökytkimen toi testi oli semmoinen kaksivaiheinen, että sitten testattiin, ensiksi laukaisuaika ja laukaisuvirta, niin se aika oli myöskin semmoinen oleellinen juttu, mikä sitten tuli näin. Ja sitten sehän oli näin monesti, että se on joskus sattumalta sama numero kuin tämä, mutta sillä ei ole mitään tekemistä tämän kanssa, kun se on siis virta ja sitten aika, näin, no eri asioita, No sitten tossa, että nimellistoimintaviraltaan niitä on olemassa 10 milliamperia, 30, 300 tai 500 milliamperia. Ehkä nämä täällä on käytössä sellainen, että jos on tämmöinen joku vähän isompi joku rakennustyömaa, ei välttämättä mikään omakotitalotyömaa, mutta vaikka tämmöinen kerrostalotyömaa, joku iso kauppa tai koulu, niin siellä on semmoinen homma, että sen työmaakeskuksen niin kuin lähdöt siellä kun on suojattu tämmöisellä tai tuommoisella. Ja sitten siellä jossakin siellä, missä sitten joku vaikka rälläköi tai poraa jotakin tuolla, siis semmoisella poralla, missä on siis tämmöinen töpseli tuolla niin kuin näin, niin ne on sitten suojattu erikseen tämmöisellä 30 mA vikarilla. Se on näin. Sitten taas toisaalta, että jossakin siellä koulumaailmassa näkyy olevan näitä 10 milliamperin noita vikareita. Siinä on semmoinen hyöty tässä, että jos siellä sun työsalissa, varsinkin se mesta, kun niitä koppeja siellä on vierekkäin täällä, kun tehdään tässä niitä asennuksia, täällä niin kuin näin tossa, että tästä joku tekee, täältä joku tekee, niin sitten kun tulee se käyttöönottohetki, niin sitten on näin, että jos tässä olevassa kopissa on keskus, missä on 10 milliamperin toi vikari, niin sitten sen testaus on ainoastaan sitten tähän, koska se luokka, kun täällä on näin, joku luokkamesta, mikä tää niin kuin näin, niin siellä on olemassa myös joku pääkeskus tässä, mikä laittaa sähköt näihin koppeihin, niin nekin on sitten suojattu 30 milliamperin vikareilla, niin se säästää sen, että sen opettajan ei tarvitse kävellä tänne pistämään päälle sitä vikaria, jos se olisi 30 milliamperin, nämä molemmat tässä. Mutta siinä on semmoinen ehkä niin kuin hankala juttu, että jos joku opiskelija tuudittautuu siihen, että kaikki sitten tässä olevat, joku tämmöinen vaan asennus jossakin, niin kaikki on 10 milliamperin vikareita, mutta kun ei ole. Se on 30 milliamperia, mikä se sitten siellä on. Ja vaikka semmoinen tilanne, että joku opettaja sitten tuossa valvoo tässä kohtaa sen oppilaan käyttöönottomittauksia, näin. Sitten se, että tässä kohtaa se vikari niin kun naksahtaa, menee alas tuolla, tulee joku luku, niin se menee melkein aina myös siellä sen luokan, siellä se pääkeskus, mikä täällä on. Niin sitten tänne kävelään pistämään tuosta päälle se klik ja takaisin tänne. Ja mittaa sitten siellä se aika, tai virta jompikumpi on näin tuolla. Se on näin. Sitten mä kumitan pois tosta noin, ja mennään tähän näin. Niin tässä sitten on näin, että on tämmönen homma, kun 2-napainen vikaversoakytkin, se on tossa. Eli 1 ja 2, tämä tulee siitä 2-napainen, 1, 2, ja toimii näin. Eli ne monesti on tässä, että tämä olisi sellainen tilanne, että olisi semmoinen joku pienehkö ryhmäkeskus, niin siellä olisi totta kai sulakkeita enemmänkin. Ja sitten näitä olisi tässä sitten enemmän, näitä vikareita olisi täällä. Mutta tämä on tämmöinen niin kuin ehkä yksinkertaisin mahdollisin malli, mitä niin kuin löytyy. Täältä tulee L1, menee tonne tuolla sulakkeen tuossa, niin kuin sisääntulo on täällä. Ja tosta lähtee menemään tämäkään tässä, jos nämä olisivat tässä ihan vierekkäin, niin tästä tulisi semmoinen vaan johdonpätkä tänne, eli ML-johtoa. Vaikkapa sitten tuossa 1.5 on näin. Sitten jostakin nollakiskosta, mikä sitten siellä on, niin kuin se kyseinen keskus. Sieltä tulee tuossa sitten näin ML,
sinistä johtoa tuohon vikarin toiseen napaan, mikä täällä sitten on. Ja se monesti on näin, että tässä ei ole kerrottu näin, että onko tämä L, tämä olisi N, siis vaiheen 0. Kun niillä ei ole mitään väliä, että kumpaan niin kuin laittaa. Kunhan se menee näin, että jos tänne pistää vaiheen, niin täältä menee sitten vaihe läpi näin samalta puolelta, niin kuin tämä ja tämä, tuossa 0 ja 0 olisi tuolla. No sitten tossa, että niin tässä mennään eteenpäin näin, niin idealla näin, että okei, tuolta menee näin, vaiheen 0, ja maa, mikä tässä sitten olisi näin, niin tässä kohtaa sitten olisi kaapelina jo, tässä kohtaa. Joku MMJ 3 kertaa 1,5 S, tuossa kohtaa näin, eli kevi, se menee aina sinne maakiskoon, mikä sitten siellä on, se menee täältä näin, tuonne maalitusliittimeen, sitten täältä vaihe ja 0, menee täältä vaihe ja 0, okei. No, sitten tässä mulla on nyt sitten joku laite, mikä tänne on kytketty, toi ja toi. Ne on tässä nyt irti, mutta idealla, että ne olisi tässä nyt kuitenkin paikallaan. Niin homma toimii näin, että tästä tulee virta tuossa 1,3 amperia, se menee täältä, tuolta menee näin, menee tämä läpi tuolta näin, se voi olla joku lämmitin tai joku vaan, menee tuolta näin ja palaa tonne samana määränä 1,3. Että sähkövirta ei hävinnyt minnekään täällä. Okei. Homma toimii. Tää on tässä päällä. Tani, nyt tämä kuva, mikä tässä on alhaalla, mutta nyt se olisi tuossa päällä oikeasti nämä molemmat. Sä ymmärrät. Okei, se on näin. Tässä kohtaa homma toimii. Ei mitään hätää. Noin. Sitten semmonen välipointti tähän väliin, että tekoäly, se on tänään sun koulukaveri. Eli voit kysyä häneltä sitten siellä, että mikä on pikavuorosyökytkin, ja sitten se, että mistä löytäisi joku semmoinen opetusvideo niin kuin siihen liittyen. No joo, tästä QR-koodista myöskin tulee sitten semmoinen oma video tästä kuvasta. Okei. Eli semmoinen homma, että niin kuin tämä tässä oli täällä näin. Menovirta, palovirta on sama, laitteet on kunnossa, niin ei tapahdu mitään jännitteiden katkaisemisia. Homma niin kuin toimii. On näin. Ja miten tämä eristys sitten siihen liittyy? Tässä kohtaa tämä eristys, mikä on näin, niin se on sen kaapelin, siis se pinta, se valkoinen MMI, niin kuin se valkoinen pinta, mikä siinä sitten on, niin se ei ole mistään kohtaa niin kuin halki tai kulunut mitenkään poikki tai puhki. Että jos se olisi sitten vaikka hankautunut siinä niin jotenkin auki, niin sitten sieltä näkyisi ruskea johto, kevijohto, sininen johto, että jos nekin vielä olisi sitten jollakin tavalla hankautunut jollakin ihmejutulla, niin kuin puhki ja auki, että sitten näkyisi se kupari, niin heti olisi mahis siinä, ensinnäkin täällä joku saa sitten sähköiskun, ja toiseksi sitten eristys silloin ei ole kunnossa, ja sitten tuossa pikavuorosyökytkin voisi katkaista sen jännitteen, olisi näin. Se on täysin normaali juttu semmoinenkin jossakin tuolla, että jossakin työmaalla tulee eristysvika johonkin kaapeliin. Vaikka semmoinen juttu. Ajatellaanpa näin, että sulla on tässä joku MMJ, siis kuvattu tästä niin kuin pitkittäin. No, sitten tästä tulee, ja tämä on tässä jossain kaapelihyllyn päällä näin. Okei, tässä on kaapelihylly, mikä on näin tuolla. Niin sitten joku vaan tuolla, hieman ehkä kokematon asentaja, vetää kaapelia, siis nimenomaan vetää sitä. Sekin on vaan niin kuin sanonta, että tästä tulee näin tuolta vetää tästä tonne sen, tässä on kaapeli, näin tuolla menee, että jos tosta vetää tänne päin oikein niin kuin täysillä näin tuolla, niin se hankaa tämä rikki. Niin tämä kohta, mikä tässä on hetken päästä, se on niin kuin täällä. Niin sitten tässä on niin kuin täällä hankautunut ja se kaapeli tossa on kuoriutunut omalla tavalla niin kuin se kohta. Niin sitten eristys ei ole kunnossa. Niin siinä sitten on se vaaran paikka. Näin. Sitten, ehkäpä aika moni luulee myös sen, että tämä toimii myös sulakkeena, jos menee ylivirtaa. Ei ole niin. Jos sinne ryhmäjohtoon menee, jos tämä olisi tässä 10 amperia tässä, ja tänne menee vaikka sitten 20 amperia, niin tämä tässä naksahtaa alas, ja tämä pysyy ylhäällä. Se on näin. Tuolla. Näin. Että ylivirran havaitsee sitten toi sulake,
Tai sitten toi jousurakatkaisija oikeastaan näin. Tässä kohtaa se olisi toi. Olisi näin. Että tässä lukee nimittäin monesti, että täällä on 40A, mikä täällä on näin. Se lukee näin 40A. Sitten on kautta 30 milliamperia. Että tämä kestää 40 ampeerin virran niin kuin tälleen pysyvästi, mikä on kyllä tosi paljon. Aika harvoin ehkä menisi niin kuin tästä tämmöisiä määriä, mutta semmoisen sitten kestäisi. Se on näin. Ehkäpä sitten semmoinen joku tavallisin, joku maallikko, kun ei tiedä näiden eroa mitenkään näin, niin ajattelee, että okei, että laitoinpa sitten auton sitten johdon päähän, eli näin, ja sitten siinä, että ja ottaa sen pois siitä, ja se tippuu jonnekin vesilammikkoon tai jonnekin vaan siihen maahan, niin tämä tässä niin kuin naksahtaa alas, koska silloin on tullut yhteys jollakin tavalla niin kuin tässä nollan ja vaiheen tai täällä yli. Et silloin ei ole tullut välttämättä oikosulkua, vaan on tullut sitten se, että virta on kulkenut jonkun aikaa ihan vähän väärään paikkaan, eli maahan käytännössä. Niin sitten tämä havaitsi sen ja naksahti alas. Ja käyttäjä pistää sen ylös ja luuli, että sulake paloi, mutta ei se ole se. Omalla tavallaan niin. Ehkä semmoista valistusta voisi niin jakaa tuolla. Ja toinen vaihtoehto on se, että jos tähän laittaa semmoisen joku aatamin aikainen vanha porakone, mikä vähän nyt sitten siinä on niin porailtu sitten jo 20-30 vuotta, ja sitten siinä laittaa sen päälle, niin taas naksahtaa tuolta alas, niin ajattelee, että tuli oikosluku, ei tullut. Että näin. Jokainen laite, ihan niin kuin jokaisesta, no joo, melkein jokainen laite päästää jonkun verran vikavirtaan niin kuin lävitseen tuolta. Se on niin kuin totta. Että ehkäpä sen on päättänyt joku komitea, joskus tämmöinen 30 milliampeerin määrä, mikä on se, että mikä nyt sitten suurin osa laitteista toimii näin. Niin, että se niin kuin pysyy ylhäällä tämä tuolla. Ja sitten se oli semmoinen homma, että on olemassa muutamia yksittäisiä pistorasioita ja kohteet, minne ei tarvitse laittaa vikaveosakytkintä. Niin yksi hyvä esimerkki on se, että tehdään uusi kämppä, niin tässä on tämmöinen homma, tässä on joku tämmöinen, tässä on keittiön ja tässä on jääkaappi-pakastiyhdistelmä, niin kuin tuossa noin. Tässä olisi jääkaappi ja pakastiyhdistelmä, tuossa noin. Niin ne ottaa sähköiset täältä ylhäältä jostain kaapista, mikä on täällä on kaappi, aukeaa tuosta kaappi. Tässä on niinku tässä olisi vaikka pakastin ja tässä olisi jääkaappi, niin täällä kaappi tuosta kaappi auki, niin siellä on yksi pistorasia, minne ei saa laittaa mitään muuta oikeastaan kuin nämä tässä näin. Niin se niin kuin sen suojaaminen vikaveosakytkimellä ei ole välttämätöntä, että se voi olla sillai, taas sanonta, suorassa sähkössä. On näin. No joo, tästä tulikin jo, että jos tehdään jonnekin semmoinen siis uusi asennus, uudiskohde, tämä kämppä tehdään jonnekin, tai sitten saneerauskohde, joku vanha, niin tehdään sitä vähän uusiksi siellä, niin aina tulee semmoinen homma, että tulee käyttöönottomittaukset, ja sitten toi vikaveosakytkimen testaus on vähän kaksivaiheinen, että toiminta-aika, toimintavirta, ja sitten vielä testauspainike, mikä sitten siinä oli. Niin tämänhän idea oli se, että se mekanismi, kun siellä sitten on, niin ei jumittuisi sen oikean vian sitten tullessa. Se on näin. No sitten tässä näin, mulla on täällä tämmöinen kuva tässä kohta tulossa näin, niin eli jos tulee sitten se vika, mikä meillä sitten on, niin, sitä virtaa ei palaa takaisin yhtä paljon, mitä sinne meni. Niin tässäkin kuvassa tämmöinen henkilö, tämä uhri, mikä täällä sitten nyt on näin, niin mä otan tästä vähän alaspäin näin, niin täällä menee näin. Sama kuva, täällä menee vaihe ja 0, täällä menee näin, saman kohtaan näin, niin mä voisin piirtää tähän nyt sitten taas täällä menee vaihe. Vaihe menee täältä, ton läpi, noin, tähän, tuolta ja sitten tässä näin. Nyt tämä laite, mikä tässä sitten on, niin siinä on joku vika. Se on vaikkapa joku metallikuorinen vanha, just joku porakone tai joku leivänpahdin tai joku patteri. Niin nyt sitten se jännite, mikä sitten siinä on tää näin, niin se on voinut mennä sen kuoreen. Tai se johto voi olla tossa vähän niin kuin ottanut osumaa, kuparit näkyy siellä.
Täältä uhri hymyilee, mutta ei hymyile kauan, koska se käy näin, että tänne menee 0,1 ampeeri meni tosta, sen uhrin läpi maahan on tässä näin, niin tämäkin tässä näin on todella paljon, siis ihmisen läpi menneenä. Olisi näin. Okei, sitten tossa, eli sinne meni 1,3, mutta kuitenkin sit osa siitä virrasta meni sen laitteen läpi täältä, menee tohon ja täältä nollaa pitkin, menee tänne. Palaa ainoastaan 1,2 takaisin tänne, niin tästä näin. Klik, tämä havaitsi sen, niin no joo, jos tämä laitteisto olisi ollut toiminnassa, niin tämmöistä tilannetta ei olisi päässyt edes tapahtumaan, koska 0,1 ampeeria on 100 milliampeeria. Et jos tämä vikari tässä olisi testattu käyttöottomittarilla, ja se varmaan olisi näyttänyt sen, että sen laukaisuvirta olisi ollut vain 22 milliampeeria, niin tämmöinen tilanteessa ei olisi päästy. Okei, niin uhri sitten tässä säilyi hengissä. Siitä kyllä saa sähköiskun, mutta ei siitä ehkä sitten tule semmoista sähköiskua, että tulisi pysyviä vaurioita. Ei semmoista voi sanoa, että onko se joku sähköisku täysin vaaraton. Ei semmoista olekaan. Eli jos tämä tässä näin olisi ollut suorassa sähkössä ilman vikaria, olisi tullut näin suora vaihe ja nolla tästä läpi näin, niin 0,1 amperia, se on niin paljon virtaa ihmisen läpi menneenä, että tähän olisi kyllä tämä uhri tupertunut, että siinä ehkä kuollut sähköiskuun. Sitten siinä, ellei sitten olisi tullut tosi äkkiä apua paikalle. Se on niin kuin näin. Et ehkäpä niin kuin tämän takia riittävästi, kun on porukkaa, riittävästi, kun tehdään tämmöisiä asennuksia, niin tulee lisää myös sähkötapaturmia. Niin ehkäpä niiden ongelmien takia on tullut se säännös, että pitää laittaa tuossa käytännössä melkein kaikki pistorasiat ja valaistusryhmät sitten suojattu sitten tuolla vikarilla. On näin. Ja sitten tässä mä olen itse puhunut tästä näin, että näistä sanonnoista, että tämäkin, siis vikari tai vikis tai vikuri, mikä onkaan näin, niin ehkäpä se sana, kun se on lähtökohtaisesti niin pitkä, niin on tullut tämmöisiä lempinimiä tälle. Mutta toinen tämä, että sanonta, mikä on näin, että jos jossakin ryhmätyksessä on sitten vikari, niin siellä on aina vähintään 2 nollakiskoa. Sitten on se sanonta, että toinen on vikavirrattu ja toinen on ei-vikavirrattu. On näin. Niin tämäkin tässä sanonta on vähän niin kuin harhaanjohtava. Että tässä kuvassa, mikä näin täällä on tämä näin, niin tämä pistorasia on vikavirrattu, kun se on tässä niin kuin tämän takana omalla tavalla niin kuin näin. Mutta se on sanontana vähän väärin, koska ei sinne, ei sinne tieten tahtoa ja mitään vikavirtaa niin kuin laiteta. Että se on vaan sanonta, on näin. Se tulee vastaan sitä siellä, kun menet joskus sinne töihin. No, sitten tossa, että jos ostaa sitten sieltä jostakin jonkun uuden keskuksen, niin siellä on muutama sulake sitten siellä sitä varten, että jos joku kohde tai mesta tai näin, ei tarvitse vikavirtasuojausta, on näin, mutta käytännössä ehkä suurin osa sitten on. Että semmoinen pikku keskus, mihin mä olen tehnyt ne mun asennukset, on just semmoinen, että siellä on ollut alun perin 3 kappaletta niin kuin vikavirtaamattomia sulakkeita, ja sitten olisiko ollut, että siellä oli 6 kappaletta sitten niitä vikavirrattuja, ja sen vieressä on se vikari, mikä on täällä näin, tuolla, se on näin. No sitten tässä on tullut sitten jokunen vuosi sitten markkinoille, siis semmoinen, että siinä on sitten samassa johdonsuojakatkaisija sekä vikavirtasuojakytkin on näin. Ja se olisi näin, ja nyt vielä on tullut, muistan sen, että APP-markkinoista näin, että se on yhden modulin levyinen se yhdistelmä on näin. Nimittäin siellä on tosi paljon tavaraa sitten siellä jo sitten yhdessä pienessä tämmöisessä osassa, ja mulla on tässä kirjoitus, ne on tavallisesti 2 modulin mittaisia, ja mikä olikaan moduli, tämä tässä on 1 modulin levyinen, tämä on 2. Ja tässäkin, ja tavallisesti ne on tämmöisiä, mutta tänä päivänä saa semmosia, missä on molemmat yhdessä, ne on tästä tämän levyisiä. Eli käytännössä täältä tulee ylhäältä vaihe 0,
alas lähtee vaihe 0. Ja tässä on niin kuin se. Eli periaatteessa ne sitten ehkäpä tulee mullistamaan semmoisen asian, kun tehdään jonnekin sähköremontti, nimittäin. Että jos jonnekin tehdään sähköremontti, niin sen joku olemassa oleva sähkökeskus vuodelta joku 2000, niin ei siellä välttämättä ole kuin 1 tai 2 vikaria, mikä suojaa vaikka lattialämmityksiä tai yksittäisiä pistorasioita. Niin sitten tekemällä kaikki uusiksi näin, niin ei siellä ole tilaa pistää mitään uusia vikareita sinne niin reunoille, ellei sitten tästä vedä tänne päin tai tonne päin uutta näin. Niin sitten ne kaksinapaset yhden modulin mittaiset vikarit, siis vikari, sulakeyhdistelmät, niin voi laittaa tuosta vaan vierekkäin näistä siellä. Totta kai se edellyttää sen, että pitää löytää sitten sen nimenomaisen ryhmän kaapelin nollajohto, mikä menee sitten näin sinne jonnekin kohteeseen, kun se pitää mennä sen kautta. Vaiheen olla. Noin. Sitten tämä toinen vaihtoehto, joka on nelinapainen vikavirtaosakytkin. Näin. 1, 2, 3, 4. Se on joko 2- tai nelinapainen. Eli 2-napainen on 1 vaihevikari ja 4-napainen tässä on 3 vaihevikari. Ja tänne menee L1, L2, L3 ja 0 ja lähtee L1, 2, 3 ja 0 eteenpäin. Ja sitten se on näin, että se pieni keskus, mihin mä tein niitä asennuksia tuossa tehnyt kaiken näköisiä, niin ne on tässä vähän niin kuin toisinpäin. Että tänne tuotiin niin kuin se L1, 2, 3 ja tämä tässä oli niin kuin täällä puolella. Ja tähän sitten voi laittaa semmoisen virtakiskon, mikä täällä sitten oli näin. Se nimittäin pitää laittaa just tänne päin, koska ei se tänne päin voi olla, kun se 0 on tossa. Nimittäin se, että niitä virtakiskoja tähän voi laittaa, niitä on 4-napasia tai 3-napasia. Että jos tässä vieressä olisi tämä sulake, jos tämä olisi tässä vieressä, niin siihen pitää laittaa 3-napainen virtakisko, koska se, jos olisi 4-napainen, niin yhtäkkiä tähän tulisi sitten niin kuin 0 jonnekin tänne. No joo. Okei, sitten tässä tämän homman kimppuun. Eli täällä on sitten näin, että se keskus olisi niin kuin omalla tavalla rajattu ehkäpä näihin. Tähän kohtaan asennus on niin kuin täällä. Tuossa on niin kuin asennus. Onkohan mulla tässä? No joo, täällä on asennus. On niin kuin täällä. Se muuten lukee itse asiassa tossa. Tässä on keskus. Joo, tossa on keskus. Ja tässä on se itse asennus. On näin. Ja sitten tässä, eli tässäkin näin, että tässä pitäisi laittaa tosta. Tässä tapauksessa 2.5 johtoa laittaisi tosta tonne ja tänne. L1, 2, 3, ruskea, musta, harmaa. Sitten tästä lähtee kaapeli MMI 5x2.5 tai putkessa samat johtimet, mutta tässä kohtaa mulla on tuolla 5x2.5 ja 0 menee vikavirrattu nollakisko tai vikavirran nollakisko. Se on näin. Ja jos siellä sitten on näitä useampia, sitten jokaiselle sitten on semmoinen oma. On näin. Noin. Elikkä sitten tästä lähtee se kaapeli, niin sen nollajohto pitää laittaa totta kai tänne, sinne vikavirrattuun nollakiskoon, koska se menee sen läpitte. Näin, täällä. Että se perus semmonen moka, mitä tekee kaikki, minäkin ja sinä siellä, niin laittaa tämän nollajohdon sinne, missä kaikki muutkin nollat oli. Niin ihan vaan tänne suoran sähkön niin kuin nollakisko, niin kuin tämän kanssa niin kuin näin. Okei, laittaa tuosta päälle vikarin, tuosta jännitteen päälle, ja sitten kun tänne laittaa jonkun laitteen kiinni, niin saman tien tämä tässä naksahtaa alas, kun nollajohdin oli väärässä paikassa. Okei. No joo, sitten tässä näin. Tässä on mun jakorasia, siellä väriin, ja tuossa on kolmivaihepistorasia, sekä sitten tässä tavallinen pistorasia täällä olisi tehty näin. Ja sitten siinä, että tämäkin tässä havaitsee semmoisen asian, että jos tässä, tai jos tässä olisi joku muu vielä lisää täällä,
tästä lähtisi syöttökaapeli jonnekin työmaakeskukselle, johonkin vaan, jossakin siellä tulee joku vika, tai jopa joku uhri sitten siinä saa sähköiskun maata vasten, niin tämä havaitsee sen, ja sitten siinä katkaisee jännitteen. Ja tuossa on niiden testipainike, tämä mallin. Semmoinen muuten on tuossa ollut joskus puheissa, että toimiiko tämmöinen nelinapainen vikari silloin, jos joku tästä vaihe niin kuin puuttuu, eli on jännitteetön, niin kyllä sen pitäisi toimia, mutta testipainike välttämättä silloin ei toimi. Mä nimittäin olen törmännyt semmoiseen tilanteeseen, että niin kuin sähköt on päällä vaikkapa tässä, mutta tästä puuttuu yksi vaihe, niin silloin testipainike tuossa ei toimi. Niin se nimenomainen malli oli niin, että painamalla tästä, niin sinne tämä sisällä muodostuu semmoinen pieni virtapiiri siten, että tulee niin kuin sitten tehtyä se vikavirta niin kuin väkisin, joka aiheuttaa tämän laukeamisen, on niin kuin näin siellä. Että se malli oli se, että se oli kytketty tuossa L1, näin. Et en tiedä, että onko just tämä malli tehty näin, että painamalla tosta, niin se muodostaa se kaikkien vaiheiden väliin. Että olisi vastuksia 3 kappaletta ja sitten jos ihan mikä vaan vaihe täältä, tai jos yksikin vaihe on täällä, niin sitten se kuitenkin toimii tuossa testipainike. No joo, sitä voi testailla joskus. No, jos sitten joku teistä on sitten siellä jo tehnyt vaikkapa semmoista pienimuotoista sähkösuunnittelua johonkin läppärillä kohteeseen niin kuin näin siellä, niin toimii monesti näin, että niin tavallisen talon ryhmäkeskus, niin siellä on näitä nelinapaisia vikavaisuuksia niin kuin pelkästään. Ehkä siellä voi olla jokunen semmoinen kaksinapanenkin, mutta se on näin, että se monesti on näin, että siellä on nelinapainen vikari, ja sitten siinä on vaikkapa sitten joku 6 kappaletta sulakkeita, on näin. Ja suojaa kaikkia niitä niin kuin sen viereisiä sitten sulakkeita, mikä se sitten siellä on. Että siellä on yleensä pelkkiä kolivaiheisia vikavesikytkimiä on tossa. Se on näin. Ei se aina ole, mutta se on yleensä. Ja sitten mitä puhuin jo, että se sitten jaellaan niille virtakiskolla, sitten niille viereisille sulakkeille se jännite, mikä sitten siellä on. Se on näin. No joo, jos jossakin siellä vaiheessa, vaikkapa 6 kappaletta sulakkeita, jossakin niissä ilmenee joku vika, niin sitten tuossa vikari toimii, katkaisee jännitteen, niin menee sitten myös useammasta paikasta sähkö pois. Sekin on niin kuin totta. Se on näin. No sitten, että oli se vikari kaksinapainen tai nelinapainen, niin siihen tehdään myös käyttöönottomittalle sitten ne mittaukset, ja pitää löytyä sitten toiminta-aika sekä toimintavirta ja testipainekkeen testaus. On näin. Kyllä. Sitten siellä markkinoilla on olemassa muuten semmosia pistorasia, jossa on valmiina vikavesikytkin siellä. Ne on aika isoja, nimittäin se, että se tulee vähän niin kuin ulos niin kuin seinästä, että siellä, ja ne maksaa paljon enemmän kuin se tavallinen pistorasia. Olisi sitten näin. Että tälläkin pystyy sitten saamaan turvalliseksi jonkun kohteen, mikä sitten siellä on. Mutta silloin, että jos se on uppoasennettu, niin se koje on tosi iso. Se menee niin kuin se täyttää sen koko niin kuin sen tilan, mikä sitten siellä on se rasiassa. On näin. Sitten tässä, että jos on joku laite, niin siellä menee vuotovirtaa aina muutamia milliampereita, niin kuin näin tuolla on. Et sen takia, että jos olisi semmoinen vikavesikytkin, mikä laukaisi sen 1 milliamperista, niin ei mikään laite niin kuin voisi liittää mihinkään, koska jokainen laite, mikä sitten siellä on, niin aiheuttaa vuotovirtaa. Se on niin kuin totta. Ja se menee sitten vaihejohtimesta maahan tai nollajohtimesta, jos on sitten siellä puolella se homma. Mutta mitä tapahtuu silloin, jos joku uhri joutuu vaiheen ja nollan väliin tai 2 vaiheen väliin? Vikari silloin ei suojaa käyttäjää.
koska ei se tiedä, että onko siellä joku ihminen tai uhri tai joku lämmitin. Se on näin. Että silloin, mikä menee se henkilön läpi, niin se palaa myös se vikarin läpi, mikä se sitten siellä on. Tämä on niin kuin totta, tämmöinenkin homma. No sitten voi olla semmoinen kysymys, että minkä takia sitten, että jos sulla on tässä on talo, tässä on mun talo, näin, ja sinne tulee täällä kaapelivaihe, L1, L2, L3 ja PEN-johto. Sitten tästä tulee se, että tulee L1, 2, 3, 0 ja maa. Niin minkä takia sitten koko sitä taloa ei pistä sitten niin vikarin taakse? Koko kämppä on näin. Niin ei siinäkään mitään järkeä. Joku voisi ajatella, että se on ihan näppärä homma, että tulee tehty sitten koko kämpän suojaus sitten siinä yhdellä kertaa. Ei ole hyvä idea. Koska esimerkkitilanne, joku talvipäivä tai perhe tässä kun asuu, niin se on lomalla ja sitten tulee joku vika, niin semmoinen vika, mikä nyt sitten ei ole mitään väliä. Ketään ei ole saanut sähköiskua, mikään ei palaa tai sitten palaamaan siellä, niin vikari laukeaa täällä, kämppä tossa jäätyy, kaikki jäätyy pystyyn siellä. On näin. Ei ole hyvä idea sekään. Et sen takia siellä voisi olla näin, että siellä sitten olisi vaikkapa ilmalämpöpumppu olisi sitten siellä suorassa sähkössä erikseen, että siellä ainoastaan sitten siellä on ne valoryhmät ja pistorasiat siellä suojattu sitten vikavaihdokytkimellä. Myös näin. Noin. Sitten tässä seuraavalla sivulla tuolla seuraavalla sivulla, siellä on hyviä tehtäviä tästä liittyen tässä, ja kaikki tehtävät tässä löytyy tästä kappaleesta siellä. Sekä sitten näin, että jos joku sit on tehnyt niitä asennuksia siellä jo, luultavasti, jos tämä oppitunti oli ajankohtainen, niin luultavasti siellä on tehty jo jotain asennuksia. Että semmonen. Moro!